lauantai. Edes Mikael olisi ei aika makea, tuo tuli tommonen. Otan hän huomioon, että vieras tuli heikkoa. No niin, miltä se kuulostaa, se kiva! Nyt nää palaa valomaan, se kun on. Ei se ollu hyviä noi! Kyllä! Sanoko kaikki hyvä, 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 hyvä! Ja aurinkokin tuli, eikö mä luvannutkin aurinko, hä? No niin, hyvä. Tässä välissä mä haluan ilmoittaa, että seuraavaksi tälle lavalle nousee Fintelligence. Ja tuolla lavalta, onko niin kukaan tullut kattoo Fintelligenceä täällä, hä? Siellä on käsi, sielläkin on. Mä äsken näin tuolla elastinen vaihtanut kamoja, ei ole sellaisessa kunnossa, että jos kesäkumiin laittaisi päälle jo pähkinöitä, niin se rupeisi näyttää elastiselta. Eli ihan järjettömässä tikissä äijä ja kohta Fintelligence lavalle nousee. Mut ennen kuin Fintelligence tänne tulee, niin nyt teillä on oiva tilaisuus painata tuolle. Kenttää. Siellä on yläjäks teltta ja sieltä saa niitä kesäkumeja. Kuinka monella on lompakossa kesäkumi? Siellä on 2-3. No niin. Eiks muilla oo? Se on ihan hyvä, että teillä on niitä lompakossa, koska niitähän ei pidä säilyttääkään lompakossa, vaan nyt ennen kaikkea kaikki naispuoliset henkilöt. Menkää hakemaan käsilaukkuun kesäkumi, niin siinä vaiheessa, kun se poikaystävä kaivaa sieltä lompakosta semmosen nuhjaantuneen ja puhkikuluneen kondomin, niin ei mene se fiilis täysin. Eiks niin? Joo, se on oikein. Mikä on niin kaunista nähdä, kun ihmiset, joilla on toivoa silmässä ja kesä siintää jo silmien edessä. Ja tuolta yläksön teltalta niitä voi käydä hakemassa ja sitten yläksön teltan toiselta puolelta löytyy ne WC:t, jos on sellaista tarvetta. Mitäs terassi? Mitä menee terassilla? Hyvä! Terassi on ihan meiningeissä. Onks toinenkin terassi meiningeissä? Hyvä! Kädet nousee. Ainakin yksi. Joo, silloin vielä puhtia. Eli nyt pieni tauko ja sen jälkeen pitää. Pieni tauko. Vapaata seurustelua. Tutustukaa lähimmäisiin. Hyvä. Pieni tauko. Tää fish.